Moikka moi! Mun nimi on Salla Inki. Mä asustelen Espoossa ja oon tilastotieteen loppuvaiheen opiskelija. Ja mä harrastan höntsäsählyä ja sitten kävelyllä käyntiä. Mä koen, että kiinteistövälitys-alalla niin pääsee kohtaamaan erilaisia ihmisiä, pääsee oppimaan myyntiä ja markkinointia, pääsee sopivalla tavalla yhdistää teoria ja käytännön asiat. Eli siinä on sekä että sitä lainsäädäntötuntemusta ja tekstien kirjoittamista ja muuta, ilmoitusten tekoa. Ja sitten on tietenkin se ihmisten kohtaaminen ja aidot tilanteet, missä ollaan mukana kuitenkin aika isossa elämänmuutostilanteessa asiakkaan kanssa. Mä koen, että kaikista tärkein asia on luottamuksen luominen. Eli kun asiakas tulee sinne näyttöön tai jo aikaisemminkin, niin hänellä on kertynyt se luottamus siihen, että se sopiva kämppä löytyy ja mahdollisesti se, että se vie sinne kauppoihin saakka, niin se hoituu siinä mahdollisesti jo heti ekassa näytössä. Ja mulla on kokemusta asiakaspalvelualalta yhteensä noin 3 vuotta. Mä oon ollut kaupan kassaa ja kahvia tekemässä. Ja sitten mä oon ollut kesätyöjohtajana 2 kesää ja suunnittelijana, missä on sitten ollaan tehtaan omissa prosesseissa. Ja näiden päälle niin mulla on vielä kertynyt P2P-myyntiä jo noin 3 kuukautta. Koulutukselta niin mä oon kauppatieteiden kandidaatti. Mä koen, että mulle on tosi tärkeää, että miten menestyä kiinteistövälittäjänä on tuntea se oma alue tosi hyvin. Eli varmaan, jos mä olisin kiinteistövälittäjä, niin mä tekisin hyvin taustatyöni ja kävisin läpi, että mitä kaikkea siinä kohteen alueella on meneillään, mitä siitä on tulossa, kannattaa seurata kaiken maailman tiedotusvälineitä, mitä on meneillään, niin se pysyy myös mukana siihen niin kuin siinä kohteen meiningissä mukana, että mitä kaikkea siihen on kehitteillä, hankkeita tai muuta siihen ympärille, asunnon ympärille ja mitä etuja ja hyötyjä siinä on siinä alueella. Ja mitä erityistä mä toisin, niin mä oon ihan hyvä kielissä ja mä osaan ihan hyvin ruotsia ja englantia ja sitten mä tykkään kaiken maailman tämmöisistä datan käsittelyhommista, joten jos semmoisia tulee jotain raportointiin liittyvää, niin on meikän vahvuus. Oma autoa mulla ei ole ja taloudellinen tilanne sietää ihan alkuun hyvin sen, että alkuun varmasti uran alkuvaiheessa niin palkka voi vähän vaihdella kyllä sen oman menestyksen mukaan. Ja mä koen, että se, että miksi just menestyy, niin täytyy muistaa, että se on kuitenkin aika semmoista tärkeää myyntityötä. Mä unohdin varmaan vastata tuohon, tai mä en ole ihan varma, mutta korostaisin myyntityötä kuitenkin siinä, että menestyy siinä hommassa. Joo, kiitos tosi paljon, että katsoitte tämän videon ja kenties kuullaan myöhemmin. Ja jos ei kuulla, niin hyvää jatkoa ja kiitos tosi paljon. Moi moi!